Oikein hyvää päivää kaikille. Meikän nimi on Mise, kirjoittan C:llä Iisalmasta terveisiä. Johanna First, eli tämä tanssitähtien kisojen laulaja. Ei se toinen laulaja, se Sami Kapanen, se on mies. Mutta siis Johanna First on se naislaulaja, niin se sanoi, että miesten pitäisi esittää mandoliinille sille kappaleita, serenaadeja, niin minä sävelsin se. Katsokaa. Leviiks? Niin. Tämä kappale on minun sävelsi, tämän nimi on Johanna Firstille. Sanat on tänne. Joo, näin. Sä et oo lady yhtään kanamainen. Sä oot tähtitanssijoiden tukinainen. Sun äänes mut liekkeihin saa. Ei kukaan pysty laulamaan kovempaa. Ei edes Freddie Mercury. Sun puku on syvään uurrettu, sä olet sokerihuurrettu, makea, ihana, Firstin Johanna. Sun puku on syvään uurrettu, vuoksesi on täällä puurrettu, levisteni alla sytti. Oi tsiikaa tätä solo, baby. Sä oot Firsti. Eli number one. Sä oot hot, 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 hot. Suomeksi tarkoittaa, että kuuma. Perusmamma et ole vaan rotulyyli. Jones dance, hey baby, understand. Upea tyylis. Silmämunan irtoamaan saat. Ja lanteeni vatkaamaan. Niinku tämmöses lambada tai jotakin. Niinku rytmi liikuttaa. Sun puku on syvään uurrettu, sä olet sokeri uurrettu, makea, ihana, Firstin Johanna. Sun puku on syvään uurrettu, tule vuoksesi on täällä puurrettu, meikä susta hirveesti tykkää, mut menot sunnuntaisin lykkää. On syvään uurrettu, sä olet sokerihuurrettu, vehreä unelma, Firstin Johanna. Sun puku on syvään uurrettu, sä olet sokerihuurrettu, kuule vuoksesi on täällä puurrettu. Sä, ihana. Joe, show must go my home. Saa Iisalmikin. Anteeksi. Saa Iisalmenkin tulla laulamaan. Täällä on muun muassa Keke Roosbury ja Iisalmen. Siitäkin lähtee kova ääni tai se autosta. Niin kuin sinusta kyllä laulat.